Mä olen Timo Reina ja ehdolla Järvenpään kaupunginvaltuustoon tositarkoituksella. Muutin tämän vuoden alussa 4-henkisen perheeni kanssa tänne Järvenpäähän. Tosin se ei ollut kovin helppoa. Tontin löytäminen täältä on lähes mahdotonta ja toimivan omakotitalonkin varsin haasteellinen tehtävä, mutta siitä selviydyttiin. Olemme ajatelleet jäädä tänne pidemmäksi aikaa. Lapset viihtyvät hyvin koulussa ja päiväkodissa ja meillä vanhemmillakin työmatkat sujuvat ilman pahempia ruuhkia. Mutta moni asia huolestuttaa, kun katson tätä Järvenpään ja koko Tuusulanjärven ympäristön kehitystä, paitsi tuoreena asukkaana myös työni puolesta kuntaministerin valtiosihteerinä. Minulle avautuu hyvä näköala siihen, mitä kunnissa laajemmin tapahtuu ja kuinka toimitaan. Järvenpään elinvoimaisuus supenee nopeasti, eli me kykene tehostamaan asunto- ja maapolitiikkaa ja tarjoamaan ihmisille heidän toivomaansa asumista, ennen muuta pientaloasumista. Ja tässä se, miten Lepolan peltojen alue rakennetaan, on lähivuosina kaikkein tärkein haaste. Meitä lapsiperheitä on täällä paljon. Järvenpään on oltava jatkossakin lapsiystävällinen kaupunki. Tärkeää on lisätä lastenhoidon vaihtoehtoja, ennen kaikkea korottaa merkittävästi Järvenpää lisää. Me vanhemmat kyllä tiedämme, mikä lapsille on kulloinkin kussakin elämäntilanteessa parasta, mutta kaupungin tehtävä on tarjota tähän puitteita ja vaihtoehtoja. Toivoisin, että täällä Tuusulanjärven rannoilla löydettäisiin samanlainen yhdessä tekemisen ja yhteisöllisyyden henki kuin 100 vuotta sitten. Yhteistyötä pitää rohkeasti lisätä Tuusulanjärven ympäristökuntien, ennen muuta Keravan ja Tuusulan ja Järvenpään kesken, tai kuntarajat pidemmällä aikavälillä kokonaan poistaakin, mikäli palvelujen, asumisen, liikkumisen ja arjen sujuvuuden kannalta tällä tavalla saadaan parempi yhteisö aikaiseksi. Kunta-asioiden ammattilaisena haluan olla rakentamassa yhä parempaa kotikaupunkia meille kaikille. Tehdään se yhdessä tositarkoituksella.